Juhannuksena olet tainnut litkiä parikymmentä kaljaa. Olet sammunut siinä kaverin ääreen ja on jo aamu ja ensimmäiset säteet sarastuvat taivaalta. Olisi jo aika herätä tekemään heinähommia. Yrität nousta aamutokkurassa ja kömmälät pensaakkoon huittomaan heinää. Heinähommissa kaiken ajan on, että olet kännissä. Sitä muuten mitään tule. Tämä yksilö on harvinaisen tyhmä eläin ja ei ymmärrä mistään mitään. Hän ei ole litkinyt tarpeeksi. Hänellä on kaljan puute. Hänen pitää nyt lähteä pikimmiten hakemaan sitä kaupasta. Piruvia on se pakko kyllä hakea sitä kaljaa kaupasta. Yksi freeway limu ja vaikka leipä. Kyllä se riittää. Sitten kuvataan taas sellainen. Kun olet käynyt pitkällä kauppareissulla ilman autoa, koska bensa on loppunut, eikä sinulla ole varaa siihen, koska pitää ostaa limua. Saatat känniörvellyksessäsi ruveta silittämään kissaa ja unohtamaan sen tärkeimmän asian. Juhannuslainen saattaapa lähteä juoksemaan aivan täysiä, silmät kiinni, eikä näe yhtään mihin menee. Koska on juhannus. Ja ohi kulkijat saattavat soittaa valkotakkiset hakemaan pois. Idiootti. Ai. Tänä vuosi alkos. Freeway vadelman makuinen Hallon Smack. Lit-palautuspullo pantti 0,20 Huom. Huuttomerkki palautus ainoastaan Little kauppoihin. Sellainen. Sitten K-rautakaupasta tämmöstä retkieväs sellaisen. Sitten tämmönen kultaisen näköinen A.le sub premium, joo. Sitten mä en tosta tiedä mitään. Ja siinä taisi olla kaikki. Kun olet kännissäsi tehnyt unboxausvideon, voit siirtyä juomiseen. Näin se juhannus sitten lähtee käyntiin. Ja saatat tehdä hätiköityjä johtopäätöksiä, jotka voivat johtaa kuolemaan. Hei, Jere.
sijalle täällä kissa. Kissa! Ja sitten päätät, että päivä on tässä ja nukahdat puskaan. Elikkä siis me tehtiin tollanen juhannusvideo, vaikka tuli vähän myöhään tuo video. Niin kun YouTubessa oli monta tommoista juhannusvideoa tullut. Niin. Mut sit siinä oli se kaljatölkki, niin mä vaan sanoin Seolle oikein, että niin, älkää sitä pelatko, että me juottiin oikeesti kaljaa. Se ei ollut oikein. Se oli vaan semmonen leikki juttu. Tuli hyvä video. Jos tykkäsitte, niin painakaa eiku tälleen, ja sitten jos ette, niin tästä, mutta muistakaa painaa sitä subscribe-tilaa, mikä siinä suomeksi. Joo. Eiks kalja ollut oikeet?